teille kaikille katsojille ruokakas. Odotas teille tänään, tosiaan siis torstain päivää, noimustossa Maiviikissa. Tää aloitusmeni taas tähän vähän myöhään, koska en nyt saa musta tehnyt, kun vähän unohtu. Mutta siis mulla on kuvannut tästä taakse, niin tullut vielä lisännyt tähän videoon. Sit sen jälkeen mulla on mitään hoppita tänään tulee, mutta tähän tulee taas jonkun verran matkua. Vähän sellainen, ei oikein ehkä lyhyempi video, mutta mennään. Otakaa hetki, mä tuntun, että yksi on ollut paljon pitkä aikaa, että vähän tuonne sen muuta kotiin jo pitkään. Ja tänne on ihan just, että mä lähtin jonnekin, niin kun olen sellainen paikka, en ole varmaan kuin mennä, mutta Suomessa puolen. Ja siis nyt mä oon matkautunut bussipysäkille, siitä mä hypätään bussia, mä otan Puerto Vallan Carmenin keskustan, joka on tuolla toisessa suunnassa. Mä oon siellä kertoo vähän ostoksilla ja syömässä ja sellaista. Ja niin just, mä seuraava bussi hypätään. Niin. Täällä on niitä klippiä, kun voi tulla yritetään jonkun verran tehdä, niin me nähdään seuraavassa klippissa, kun rannalla. Keskustassa. Mitä? Kurkkaa sitä kiinni, mä pitää jotain sellaista. Tää brittiläisporukka. Selvästi. Siis mä oon matkalla takaisin sinne hotellille kävellen, että tuli bussilla, niin ei käytiin kävellä. Päin lisää.
kyllä me jaksetaan ja tota... Siellä on ikkoja ruokaa, muuta ruokaa. Ja sit sen jälkeen varmaan jotain. Vähän hengata siellä alueella, jotain vai drinksu sellaista. Ja sen jälkeen mennään nukkua, että ehkä kiinnosti päästä sinne. Täälläkin tuli sitten kyllä, että mä olin matkua. Ja sit yhdistetään, sit tulee kunnon video sitten. Kuluu se muu toi pidettävä, niin sama että se on kyllä. Tuli tämän pittu mennä, katsotaan mitä tulee huomisesta. Mä en tiedä, mitä nyt onkaan, mutta minä sitten.